Perkelekkaa sitä skerillin, saatana. Siinä on tuhkat nyt. Taipu kahvakin vähän. No se on. On siinä kansi, saatana. Noin kiinni, jos se sataa. Ruttu kaato rillin, niin. Joo, mennään katsomaan, mikä täällä on homman nimi. Pitäis vähän jo putsata tätä pohjaa. Rupee vähän lahoamaan koko paska. Joo. On siinä vähän siivottava, jos ton reunan sais ennen talvea siivottua, saa nähdä. Tällästä projektia. Joo, se on kumisaapas keli nyt. Ja tulee vettä. Näin tää homma etenee pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa homma etenee täällä. Varmaan 20 kauhallista viennyt jo tot paskaa tää pohja. Joo. Tällästä projektia. Tuo nurkka vielä tosta ainakin siivottava. Joo, hyvin. Saadaan tuolla kauhan nippanappa mahtuu tää tronkkimaan, saatan. Tarvii ihan lapiolla kaikki. Noiki löytyy tuo perkele. Mujen alta esiin. Vettä tulee, saatan. Niin vitusti. Tällästä.